Moikka moi taas, tässä on minä. Tänään pelaa Growtopiaa ja tänään nähden, että olen pikkusen aloittanut uudestaan. Ja tänään on tutoriaali, kuinka tulla rikkaaksi. Ja tässä on, kannattaa Steampackia. Steampackissa tulee Rare Hat, joka on hyvä. Ja tänne kannattaa mennä katsomaan, onko tää hyviä tarkoituksia tämä 140 tuosta trailerista. Sitten on mennään itempäkseihin. Tää on siitä hyvä, että kun sä aloitat, niin sinun kannattaa ostaa toi eti aloituksessa, mutta muuten ihan joo. Näitä ei kannata ostaa, näitä ei. Tätä joo, ei. Joo, ei, joo. Ei. Joo, ei. Joo, ei. Ei. Mä sanon, sit mennään katsomaan seuraavan kuin Locks and Stuff. Jos sä aloittaja, niin kannattaa kerätä 50 kemiä, että saat Smalkin, joka on ympäri 10 tilaa, niinku 10 tilaa, että se niinku ottaa sulta niinku pienemmän alueen, jolla sä voit suojata vain ne, jotka sä tahdot suojata. Seuraavaksi on vähän isompi lukko kuin Big Lock, joka lukitsee 48 tilaa. Ja se on ihan hyvä, jos sä ajat tehdä ison maan, ja sä haluat päästä pikkusen ihmisiä eteenpäin, että ne pääsee liikkumaan siinä sun suljetussa alueessa. Ja sitten on kaikista sitten on ihan hyvä, tämä on ihan hyvä, jos sä siis oot aloittaja ja teet maata ja aiot ostaa tämän Big Lockin, Hugelockin, ja sitten siitä hyvä, että sä voit tehdä tosi ison alueen, jolla sä voit sitten päästä ihmisiä asumaan ja sit voit farmata siellä lähestyä jo. Sitten on World Lock, joka lukitsee koko maailman, että sä voit niinku päättää, että onko se public vai ei public. Tai sitten jos sä voit muuttaa sun musiikin muotoa ja adata kavereita sillä, niin se on niinku siitä hyvä. Sitten on, tää kannattaa ostaa. Tätä ei kannata ostaa. Tää kannattaa. Tää on siitä hyvä. Tätä ei kannata ostaa ehkä, että sä halua myydä. Tää kannattaa ostaa. Tämä kannattaa ostaa, jos sä haluat muuttaa sun nimesi hienommaksi. Tää kannattaa, jos sä teet hienon maan. Tää kannattaa, jos sä teet vending machine maan. Mut ei se nyt ihan pakko ostaa, sitten tulee seuraavana tänne kun Water Machines Go Back. Water Machine, tap it, do you like, okay. Näyttää, kertoa mitä ei kannata ostaa, mitä kannattaa. Tätä ei kannata ostaa, ei kannata ja ei kannata nämä underblastit, ei kannata, Blastissa ei kannata näitä ostaa ainakaan, mutta jos et jaksa tehdä maata, niin kannattaa ostaa tämä, jos sä oot jotain maata ja hienoa. Sitten nämä maan tavaraa. Niin. Tätä ei kannata ostaa, koska tää myy huonosti. Tätä kannattaa ostaa, se myy 5 vielä, tää myy 4 vielä, tää myy 6 vielä ja tää ei myy yhtään viikä, tää ei kannata ostaa. Seuraavana on Awesome Items. Aloitetaan tästä. Tää kannattaa ostaa. Tää on noussut jo hirveästi yleensä tyyppien kautta.
Tää kannattaa ostaa. Tää on hyödytön. Tää on käytännöllinen osto ja kalliskin. Tää voi olla ehkä hyödyllinen, mutta ei kauhean hyödyllinen, ettei kannata ostaa ehkä. Tätä ei kannata ostaa myyä alihinnalla, keskihinnalla, ylihinnalla, keskihinnalla ja ylihinnalla. Ja tää myy melkein jo alihinnalla. Tää myy alihinnalla. Tää myy huonosti. Tää myy nykyään 10-15 vielä, että jos sä haluat rikastua, sä kannattaa ostaa 550 000 gemiä, jos sä haluat päästä sitten, jos sä haluat sitten saa ilmaisia gemejä, mutta tällä sä saisit jo aika paljon enemmänkin vielä, ellei sitten saa varmaan. Tää kannattaa ostaa siitä syystä, jos sä haluat tää Starberry Slime, joka on 20-22 vielä, ja sitten tulos niinku 23kin vielä, mitä ihan hyvä ostoja. No niin, mennään seuraavaan. Spend tokens. Spend tokens, you have 0 token, you have 0, okay. No tästäkin sanon, että tää ei kannata ostaa, tätä ei kannata ostaa. Tää myy 18 vielä, tää myy tosi paljonkin. Tää myy surkeasti, tää myy hyvin, että se on kaikki muutkin osat. Tää myy nykyisin jotain 118 vielä, tää myy linnalla. Tätä ei kannata ostaa, tää saisi ainakin, tää saada, eikö se mikä se on, 80 tape. Tää myy hyvin. Tää on jo aika paljonkin. Tää on hyvä. Tää menee hyvin. Ja jatketaan. Tuossa kävi äsken bännit, joo. Ja tää myy hyvin. Tää myy. No tää ei ihan kunnolla myy. Tääkään ei myy kunnolla, koska sitä ei vielä kauheasti ihmiset käyttäneet. Ja jos sinulla on lupaa ostaa gemejä, jos sulla on lupaa ostaa gemejä täältä, esimerkiksi täältä, näitä, mut ne maksaa aika kauheasti, jos sä otat rahaa. Mitä tekee? Otakaa. Joo, tuossa kävi äskettäin pikkusia ongelmia. Niin joo, jatketaan. Jos sulla lupasit ostaa näitä, niin se on ihan sama, sä voit ostaa näitäkin, niin kannattaa ostaa tämä. Tää on 80 €. Niin tämä kannattaa ostaa, jos olet aloittelija, sinulla on rahaa, saat käyttää rahaa. Tää kannattaa ostaa. Mä voin kertoa, mitä kannattaa ostaa. Tää kannattaa ostaa. Tää kannattaa. Toi Game for Time ja It's Raining Games kannattaa. Chest of Games, Bag of Games. Ei ihan jees. Mut tää on aika erikoinen tapa niinku rikastua. Tässä on mun vielä. Locks on entry world. If you have 100 word locks, you can tap in your inventory to combine them into diamond lock. It does same thing, but it's shiner. Lock makes in if only and designed friends and can edit area. Never this item never drops seeds. These items can be destroyed smashing and it will return to your backpack if you have room. This item is special proposed if you can adjust with the forage. Ja nää on aika hyvillä myynnissä. Tää myy, no mä voin kertoa, että mun setti ei kauhean hyvää, mutta kyllä tää jotkut tyypit myy, niin tää on hyvä kamaa. Eiköhän tässä olisi, tykätkää ja kommentoikaa. Se oli varmaan tästä sitten. Moikka moi!